Kirami, Euroopan suurin kylpytynnyrivalmistaja, tarjoaa ensiluokkaisia ja ikimuistoisia kylpyelämyksiä. Muovisella sisäaltaalla varustettu Easy-kylpytynnyri kuuluu Kirami Original -tuoteperheeseen. Se valmistetaan alusta loppuun käsityönä Suomessa. Easy on maailman myydyin paljumalli ja nimensä mukaisesti se tarjoaa helppoutta kylpyhetkiin. Tässä tynnyrissä on ulkoverhoiluna petsattu kuusi. Easy on saatavana myös komposiittipaneloinnilla, jossa on useita eri värivaihtoehtoja. Sisäväriksi voit valita harmaan tai turkoosin. Easy soveltuu 4-6 kylpijälle. Easyssä yhdistyvät helppous ja käytön mukavuus. Kevyen rakenteen ansiosta se on helppo siirtää ja kuljettaa. Easy on vaivaton tyhjentää keskitetyn vedenpoiston ansiosta. Tynnyrissä on pohjan ja penkin alla EPS-eriste, joka heijastaa veden lämpöä ja tekee kylpemisestä mukavampaa. Ilmatäytteinen yläkaulus on pehmeä ihoa vasten. Ulkopuolinen kultkamina jättää enemmän tilaa kylpijöille. Kiramikaminat on erittäin helppo asentaa ja näppärä käyttää. Toimitukseen kuuluu kaikki tarvittavat osat: allas, kamina, savupiippu, lämpösuoja ja hattu. Kirami tarjoaa kattavan valikoiman laadukkaita lisätarvikkeita kylpemiseen. Tukevat portaat helpottavat kylpytynnyrin nousua ja sieltä poistumista. Erilaiset mukitelineet pitävät juomat kätevästi tarjolla sekä niskatuet viimeistelevät rentouttavan kylpyhetken. Kylpynautintosi on taattu, kun puhdistat tynnyrin aina kylpemisen jälkeen. Puhtaanapito on helppoa Kiramin tynnyrinhoitotuotteilla. Kansi suojaa tynnyriä, kun se ei ole käytössä. Ensiluokkaisiin, unohtumattomiin kylpyhetkiin. Kirami. Warm feelings. Tutustu koko Kirami-valikoimaan osoitteessa kirami.fi.